Tervetuloa matkaa rakentaa 3 viikossa mökki Lappiin. Tämä sarja on toteutettu yhteistyössä Honkarakenteen, Finnfoamin, Ramirentin, Senkon, Piristiilin, SFS:n, Bossin, Tiivistalon, Icopalin ja Skaalan kanssa. Kiitos yhteistyökumppaneille. Eli nyt ollaan Ylläksellä täällä Lapin Siimeksessä. Itselleni tää Lappi on aika vieras käsite, enkä mäkään ole tässä 3 viikkoa kerennyt tutustua paikallisiin nähtävyyksiin. 3 viikossa tehdään lyhyt työpäivä 12 tuntia, pisin semmonen 18, ehkä vähän ylittekin, mutta 18 laskettiin, kun siinä on niin paljon paskajaontaa lopussa sitten, kun todettiin, että lähdetään himaan. Niin nyt tässä sarjassa kerrotaan koko projekti alusta loppuun. Tässä on iso litania yhteistyökumppaneita mukana projektissa. Ja mikä tärkeintä, käydään muutamia pointteja läpi tässä, että mitä tässä sarjassa tulee sisältää. Tästä tulee vähintään 10 jaksoa pihalle. Katsotaan kuinka moneen meille riittää videomateriaalit. Ja tässä valikoitui asiakkaan toimesta Honkarakenteen kohde. Ja tää on Honka Frame rakenne. Eli tää on tommonen puupalkkijärjestelmä. Eli puupalkkeja käytännössä tälleen niin kuin maalaiskielellä. Ja se tulee niin kuin leikopalikoista siinä mielessä runko. Että siellä on palkkeja ristiin rastiin. Ja sen jälkeen meillä tulee eriste sitten ulkopuolelle ja katon päälle. Katossa meillä on 300 milliä eristettä ja seinissä on 140 milliä siellä pelkästään seinän ulkopuolella. Ja sitten sinne rungon väliin tulee vielä 10 senttiä. Eli meillä on seinissä yhteensä 240 milliä eristettä. Eli se on nimenomaan piirre-eristettä, markkinoiden yksi parhaimmista eristeistä 0,022, jotta se saadaan mahdollisimman tehokkaaksi. Eli lyhykäisyydessään tuossa normaali seinärakenteessa pitäisi olla 0,17 se U-arvo ja täällä on 0,09 ja katossa pitäisi olla 0,09 ja täällä on 0,07. Eli tää on semmonen joku 20-30% paremmat lämpöeristeet, mitä minimit tällä hetkellä vaaditaan. Ja isot syyt on se, että minkä takia tänne on valikoitunut näin järeät eristeet on siinä, että kun me ollaan Lapissa, täällä pakkastunteja verrattuna PK-seudulle on 70 000 ja PK-seudulla on joku 30 000 paikkeilla. Eli täällä on yli tuplamäärä niitä pakkastunteja vuodessa. Niin silloin talvella se energiakulutus on kuitenkin isompaa ja sähkö on paljon kalliimpaa, niin silloin se kannattaa eristys suorittaa sitä kautta pykälää verran paremmin. Aikataulu on tosi tiukka. Tässä on painettu niinku ihan peräsuoli pitkänä. Ei ihan 3 viikkoa, tässä on vielä pari päivää jäljellä. Kyllä meillä on tää runko pystyssä ennen kuin aurinko laskee. Se pitäisi vasta 3 päivän päästä laskee, niin me kerätään ihan hyvin. Meillä lähtee tietenkin siitä, että me pystytetään tää Honka Frame rakenne. Se tehtiin 2 päivässä. Se koko pystytys, alkuosa käsi ja loput koneella. Ja sen jälkeen me päästiin sitten paneeliin. Tässä on panelointia, katopanelointia ja siellä jää kaikki niin kuin runkorakenteet sisällä näkyville. Se on tosi makea, kun siellä kaikki runkorakenteet näkyy sivulle, mitä ei periaatteessa piiloteta. Ja ennen kuin joku sanoo, että joo, nyt rakennetaan hometalo, kun eristys on ulkopuolella, ei. Eriste on nimenomaan avoin, eli se kevenee ulospäin ja se nimenomaan se kaikki puurakenne pysyy siellä sisäpuolella. Missään vaiheessa rungon mikään puuosa ei pääse jäätymään. Siellä kondensio-piste ei ole lähelläkään puuta, vaan ulkopuolella on niin paljon eristettä, ettei se kondensio-piste ikinä pääse sinne puun rungon lähellekään. Ja sitten nimenomaan se tiivistetään niillä piirre-eristeillä, teipataan joka puolelta runko siihen piirre-eristeeseen ja rungon kohdalla niin kuin menee höyrysulku ja sitten se yhdistyy yhtenäisenä kattoon, jos on 300 milliä sitten eristettä ja sitä kautta tulee seinää ja sitten seinästä lattiaan. Ja sen jälkeen siellä on niin kuin erikseen niin kuin uusi rakenne. Siellä on käytännössä, miten tää olisi vähän sellainen maatuskaukko. Eli siellä on se niinku runkorakenne siellä sisällä. Se kaikki näkyvät makeat palkit. Sen jälkeen siihen tulee eristekerros päälle, vuorataan se, eli maatuskan toinen kerros. Ja sen jälkeen siihen tulee tuuletuskoolaukset ja kattorakenteet, ja sitten siihen tulee seinää paneelit, ja sitten katolle kattotuolit ja katto. Eli siitä tulee katolle vielä niinku
2 maatuskahattua siihen ja seiniin 1. Eli se on, niinku, se on ehkä kertoo paremmin se kerrostuneisuuden, että runko, eristeet, tuuletus ja paneeli. Ja sitten taas katolla siellä on ne kantavat rakenteet, selkeä siellä on pikku paneeli vaan välissä, joka näkyy sisäpuolella. Sitten siellä on eristeet, sitten siellä on tuuletusrako ja sitten siellä menee tuuletusrakon päällä on selkeä ospi. Tai käytännössä katon ristirakenteet ja ospi ja sitten huopa. Eli semmoinen maatuskamainen rakenne, mutta tää on ekaa kertaa kun mä itse olen tämmöistä frame-kohdetta pystyttämässä. Ja kyllä itse olen todella niin kun, vakuuttunut näistä erilaisista ratkaisuista. Esimerkiksi nuo ikkunat, kun ne kaikki ikkunat lovetaan sinne valmiiksi tehtaalla, että täällä työmaalla ei tarvitse mitään palkkeja lähteä itse loveamaan. Jos mietitte sitä loveamista, niin sitten olette tehnyt jotain väärin. Meillä oli multikutteri joutui käyttää rungon siinä työstössä. Siinä ihan loppuvaiheessa viimeisiä niitä klipsejä, niin ihan niin kuin muutama sekunnin, kun oli semmonen nysä jostain näkyvillä, mutta isoin homma oli siitä, kun pohjat ei ollut ihan kondiksessa, siellä oli pikkasen oli heittoa, niin siinä kohtaa joutui ihan akkuhöylällä vähän höyläämään, että toi runko kuitenkin, että jos siellä pohjassa on vaikka mitä mä sanoisin, 10 milli patti, niin ei onnistu rungon kasaaminen. Se on pakko höylätä sieltä alimmasta palkista se 10 milliä pois, jotta saadaan se koko kerros vaateriin, koska jokainen osa aina liittyy toisiinsa lohenpyrstöliitoksilla tai tappiliitoksilla, niin ne ei mene paikalleen, jos ei se ole suorassa. Ja sitten se niinku hakee aina paikkaansa, että tääkin oli jännä, että se runko aluksi kasataan kokonaan kasaan ja vasta sen jälkeen, kun se on kaikki siellä kasassa ja kaikki liitokset on paikallaan, niin vasta sen jälkeen se ropataan sitten tonne maahan kiinni, niin kuin betoniin, ankkuroidaan niin sanotusti. Eihän nyt toi lähde mihinkään lentoon, mutta kaikki talot pitää ankkuroida sinne betoniin. Niin, jos sä kiinnität sen liian ajoissa ja sit sulla vaikka vähän harittaa joku paikka siellä, niin sit sä et saa kattotuoleja paikalleen, koska ne menee lohenpyrstöliitoksella sitten. Niin vasta sen jälkeen, kun kaikki on kasassa, niin sit vasta kiinnitetään periaatteessa pohjaa kiinni. Ja hei, yksi yleisistä työkaluista rungon-kasaukseen ja parhaimmista on Fiskardsin leka, joka on semmonen pyöreä päätyinen. Oliko se 4 kilo leka? Ei ollut mikään maksettu mainos, mutta siis huomattiin tossa, kun niitä joutuu vähän lyömään ja vetää taljalla, jotta ne saadaan niinku niput yhteen ja sitä kautta niinku loksahtamaan palaset paikalleen. Niin sitten lekalla, silloin oli hyvä naputella siitä. Ja lekalla kun löi, ei jäänyt jälkiä, muuta sitten tarvitsi olla jotain puukapulaa ja kaikkea välissä ja se on hirveän hankalaa. On se kans hyvä, kun meillä on Ramirentiltä kunnon telineet täällä, niin pystytään työskennellä ja kohta päästään kasaan vähän lisää, kun mennään sit katon pariin. Ois tämmösiäkin jossain lautapinon päältä vähän erilaista asennella. Vähän ylöspäin. Aika paljonkin. Noniin, se on siellä. Ne tulee vasat tälleen näin aina lohenpyrstön liitoksi. Molemmin puoli. Ja siihen vaan napskops, napskops, napskops vuorotellen. Nää vaan joutuu sitten palkkiokohdat siinä vähän viritellä. Sitten onko kuvaajaa, kun kuvataan. On tää saatana hyvä systeemi. Toisesta päästä palkki sinne tappi paikalle ja täältä päästä sitten lohenpyrsty tänne ja nyt alkaa se urakkavaihe olla. No paarmat yrittää syödä mut elävältä. Kattokaa minkä kokoinen paarma. Siitä. Niitä elävää materiaalia ei jätetä tänne katon sisään. Niin. Päivä meni aika pitkäksi. Tai se meni seuraavan päivän puolelle. Me lopetettiin yhden jälkeen vasta työt, mutta ei hätää.
täällä Ylläksellä. Tuolla naapurityömaalla painettiin kanssa vielä samaan aikaan, kun me lopetettiin, että me ei oltu niitä kovaäänisimpiä täällä. Kyllä huomasi tältä päivältä, että eilen kun oli 16 tunnin päivä, niin kyllä se pikkuhiljaa rupeaa mehuja viemään, että energiatasot vähän hukassa. Ja tää päivä alkaa sillä, kun me leikataan tuolta yläreunasta se piirilevyjen kolmio uretaani vahto sieltä pois. Ja Instagramissa vielä kyseenalaistettiin, että suojataanko täällä oikeesti yhtään mitään. Täällä sitä vedetään. Se kuiva ketju on kuitenkin terve talo. Avainjuttuja. Ruotsista saadaan kaikkea kivaa, muun muassa ukkospuuskia. Terveiset sinne Ruotsiin. Ottakaa näitä välillä takaisinkin päin. Muualta ei saada, kun Ruotsista tulee vaan ukkos. Tämmönen rintama. Ja Ruotsista. Nyt pitää tuolta tavasta. Joko meni? Täällä asennetaan lumiestettä huopakatolle alusrauvalla. Täällä työmaalla on joku muu huolehtinut alusrauvat paikalle, että meillä on helppo homma sitten laittaa vaan Ja muistakaa siinä vaiheessa, kun te teette seinäpanelointia, niin tähän on tulossa tikkaat ylös, niin muistakaa tukea ne kunnolla ne tikkaat. Mites muuten talvella, jos tänne tulee lumia pudottaa, tai kun tulee lumia pudottaa tai muuta vastaavaa, niin minne tänne saa laitettu itsensä kiinni? Tape Pro löysi taas yhden paikan, missä ei ollut teippiä, niin nyt sitten teippaillaan. Tää on niinku helppoa hommaa, tää vaatii vaan niinku lähinnä tarkkuutta. Ai, se ei ole voimalelu. Ei, tässä ei pullistelut auta. Ospilevyjen kanssa kannattaa olla varovainen. Kaikki sahausvaiheet, leikkausvaiheet, siitä tulee tosi paljon purua. Ja se puru ospilevyn päällä on kuin laakeri. Sitten otetaan vähän hiekkapaperia. Tälleen P40 pyöräyttää. Päihit tulee maaliin, jota sitten ei mene sieltä mitään. Voiko tuota hiekkapaperin karkeutta säätää? Kyllä, tätä voi, kun välillä tekee telinetöitä, niin tulee vähän karheammin. Ja kun tekee jotain siistejä paneelihommia, niin pysyy silkkinen pehki. Ulkopuolelta vielä pitää uretaanilla kiertää nää ja sitten tehdä höyrysulkuteippaus. Onhan tää aika hulppea mökki. Kyllä tää rakenteelliset ratkaisut on silleen, että itseä miellyttää, että seuraavaa taloa kun lähtee itselle suunnittelemaan, niin kyllä isosti menee harkintalistaan tää Honka Frame-rakenne. Paljon tässä semmosia juttuja, joita haluaa omassa mökissä toteuttaa. Kyllä mä ite dikkaan, kaikki kantavat rakenteet on näkyvällä ja siistiä, että pystyy parvirakenteita tekemään niin todella köykäisesti. Ja itse tykkään, kun puuta näkyy. Tätä ei ikinä uskoisi, jos ei tätä projektia olisi videoita. 19 päivää ja tässä tulos. Ja miten olisi 2 viikon päästä sama uusiksi? Itse lähtisin, mutta sanotaan, että tuo perhe välttämättä ei suostuisi. Ei suostuisi kuvaajakaan. Mutta ihan kaikki ei me paljasteta, miltä tämä mökki näyttää siinä vaiheessa, kun lähdetään. Se on vasta sitten viimeisten videoaihe. Pysykäähän kuulolla. Muistakaa laittaa kanava tilaukseen. Nähdään ensi viikolla. Se on moro.